Vauhtivallen kaarakilpailu. Yhtenä maanantaina Elukkalassa oli suuri ja suuremmoinen kesäkaarakilpailu. Mukaan kilpaan saapui 3 virtahepoa, pari saukkoa ja 5 koiranpenikkaa. Aivan kaikenlaista elukkaa. Ja tietenkin Vauhtivalle, joka aikoi näyttää koko konkkaronkalle, miten autoa oikein ajetaan. Moottorit möyrysivät, höyrysivät, murisivat, urisivat, korisivat ja surisivat. Kunnes ajan kohtaja, kimaltava kuningaskalastaja huusi, hepp! Ja lähtöpaikalla sihisi vain jättipölypilvi ja yskivä Vauhtivallen kaara, joka esitti saunaa. Kaukana kiisivät jo mettinen sirinä biilillään, norsu muhkumasiinallaan, matokolmikko autolautallaan ja kaikki muut ammuut sekä siilit lypsyautollaan. Apua! Mitä meninkään lupaamaan? Parkaisi Valle. Ja sitten, vaikka Valle kuinka oli kuuma kalle, kylmä hiki pukkasi otsalle juuri oikeaan aikaan ja tipahti suoraan moottorin jäähdytin tonkkaan. Ja kappas vaan, savu hälveni ja kaara totteli taas omistajaa. Valle kiljui. Minä hänen luovuta! Hän tökkäsi tiukasti tallan pohjaan ja antoi palaa. Kurki kiersi jo kaukana kurvissa, pelikaani sikaanissa. Sika sikaria kärsässään kärytellen sen puskurissa ja sammakko loikkii pihanurmen poikki, sillä se oli äksynyt autostaan. Valle painoi lisää kaasua ja tavoitti jo ensimmäisen kilpakumppanin eli kanin, joka oli jäänyt pientareelle pohtimaan, ken on maassa porkkanin. Kohta yksi jos toinenkin ajelija jäi Vallen taakse ja hän aikoi karistaa kaikki kannoiltaan niin, ettei variskaan tai kirahvi voi miettiä muuta kuin, että mikä se siinä vilahti. Edessä oli viimeinen käännös ja enää peijona leijonan vormula. Tilanne oli tiukka. Leijona vilkuili Vallea harja kallellaan harottaen. Se kaasutti, minkä tassuista lähti. Mutta Valle oli ehdoton tähti. Hän vilisti voittoon ja maaliviiva älähti. Au! Kun Valle ylitti sen ja käänsi käppyräksi. Iltasella uutisissa hikinen Valle hihkui reporterille. Ikinä en luovuta, enkä kyllä ehkä myöskään etukäteen paljon uhoa. Paitsi, että ensi kerralla meinaan taas voittaa. Sen pituinen se.